Ei kai sua pelota. No ei tietenkään. Hei, en mä oo tilannut tätä. Kaveri tarjosi pauku. Et kai sä nyt aio juoda sitä. No totta helvetissä mä jonkun ilmasiksi saan. Ties vaikka joutuisit maksaa sen takas luotossa. Älä hulluja. No katon nyt vähän tätä porukkaa. No ei ne tämmöisistä vanhoista ukoista välillä. Hei, haluatko lähteä joraan? Haluut sä turpaas? Sori, no, hauskaa iltaa. Meidän malja. Seppo, suus kiinni nyt.